Ota lempeä, valpas ja mukava asento. Sellainen, joka tänään sinulle tuntuu sopivalta. Anna käsiesi levätä sylissäsi tai aivan rentona vierelläsi. Tunne koko kehosi hengittämässä. Tuo huomiosi kehosi tuntemuksiin, miltä istuin tai alustasi tuntuu selkääsi vasten. Huomioi, miten jalkapohjat juurtuvat vahvasti lattiaa vasten. Anna silmiesi sulkeutua, jos se tuntuu hyvältä. Voit myös jättää silmäsi hieman raolleen, jos se tuntuu luonnollisemmalta. Hengitä muutama hengitys syvään, sisään ja ulos. Kukaan ei tarvitse sinua nyt. Olet vain tässä. Anna sitten hengityksesi ottaa sen luonnollinen rytmi ja anna huomiosi levätä siinä. Voit seurata hengitystäsi vatsasi seudulta, kuinka vatsasi nousee ja laskee luonnollisen hengityksen rytmissä. Voit myös seurata hengitystäsi rintakehäsi alueella. Tunnustele, kuinka kylkikaaresi laajenevat ja supistuvat rauhallisen hengityksesi tahdissa. Siirrä sitten huomiosi sieraintesi alueelle ja huomaa, miten ilmavirta virtaa sisään raikkaana ja vapautuu ulos hieman lämpimämpänä. Anna huomiosi levätä hetken siinä kohdassa kehoasi, jossa tunnet hengityksen voimakkaammin ja vapautuneimmin. Ei ole tarkoitus pyrkiä mihinkään, muuttaa mitään, vain ankkuroida huomio hengityksen lempeille aalloille. Anna huomiosi levätä hetken siinä kohdassa kehoasi, jossa tunnet hengityksesi voimakkaimmin ja vapautuneimmin. Ei ole tarkoitus pyrkiä mihinkään, muuttaa mitään. Vain ankkuroida huomio hengityksen lempeille aalloille. Ja kun mielesi karkaa ajatuksiin, palauta vain mielesi lempeästi, mutta päättäväisesti takaisin hengityksesi pehmeään syleilyyn.
Muista, että hengität nyt vain oman luonnollisen rytmisi mukaan. Kukaan ei tarvitse sinua juuri nyt. Tämä harjoitus on ikiomasi. Tuo sitten huomiosi ääniin. Tuo huomiosi uteliaalla ja lempeällä asenteella ääniin, mitä kuulet huoneessa. Mitä kuulet huoneen ulkopuolella? Kuuntele, mistä ääni alkaa. Mihin ääni päättyy? Saatat myös kuulla hiljaisuutta äänien välissä. Anna vain huomiosi levätä tässä äänimaisemassa ja keskity vain kuulemaan ääniä, joita kuulet juuri nyt. Mielesi saattaa karata ajatuksiin, mutta palauta mielesi lempeän päättäväisesti takaisin ääniin. Voit nyt päästää irti äänistä ja siirtää huomiosi takaisin hengitykseesi. Aisti koko kehosi hengittämässä. Sinun ei tarvitse tehdä mitään. Anna kehosi hengittää puolestasi. Ja taas kun huomaat, että mieli lähtee vaeltamaan, se on aivan normaalia. Niin mieli tekee. Kun huomaat, että ajatuksesi harhailevat, olet jo läsnä. Voit vain nimetä ajatuksia ja tuoda sitten huomiosi takaisin hengitykseen lempeän päättäväisesti. Ei ole mitään, missä sinun pitäisi nyt olla. Olet vain tässä. Tuo sitten huomiosi lempeästi sydämesi alueelle ja tunnustele, mikä tunne on tässä hetkessä. Tunnetko ehkä levottomuutta tai ylivireyttä vai ehkäpä iloa tai levollisuuden tunnetta? Olipa tämänhetkinen tunteesi mikä tahansa, on sillä tärkeä tehtävä tulla kuulluksi juuri nyt. Voitko vain pidellä tunnetta lempeydellä? Ja sanoa itsellesi juuri ne sanat, jotka sinun tulisi saada kuulla juuri nyt.
Voisiko se olla vaikkapa kaikki on hyvin? Tai tämäkin on ohimenevää? Tai juuri näin on hyvä? Jos sinusta tuntuu luontevalta, voit tuoda kätesi sydämesi päälle vahvistaaksesi omia sanoja itsellesi. Tuo sitten taas huomiosi takaisin hengityksen aalloille ja anna huomiosi levätä siinä. Voit nyt jatkaa harjoitusta hetken hiljaisuudessa. Kiitä lopuksi itseäsi harjoituksesta. Harjoitus oli sellainen kuin se oli. Et voi koskaan epäonnistua omassa harjoituksessasi. Kiitä itseäsi siitä, että otit tämän ajan itsellesi. Harjoitus päättyy, kun kuulet sointumaljan äänen. Yhden pitkän ja rauhallisen hengityksen kautta voit palata lempeästi tekemiseen.